Näin, no myrskytä perkele. Just tulin kotiin. Oli mukava näkyy tässä heti. Tota oli ovi lentänä pihan. Ovi hevon vittu. Ei saata. Voi persi. Mitähän oli tuolla? Se on ollut raalla varmaan. Ja minä illalla sen kiinni palaa. Voi vittujen kevät. Se on tuota paska. Orjama on pistettävä ovet kiinni. Tähän muuta lihaa jo. Täällä minun kiuaskivi koko ajan. Arvikele, teillä on vade. Vattua, vittua, vattua. Paskanen perhes. Tää vette vittu ruuvillakin. Tähän tulla virkkoa oikeastaan on, kun tässä on nyt lukko nykyään tässä on. Kusettaa, pakko ruikata vähän. Tuolko minä tää mitenkään painan? Sattani kas tuuti joka. Se on siis alasarana paino. Voi hyvä persessi. Perkele! Nyt se kuatu tuo. Tuul viskas kamerat ja telinettiä. Kyllä minä illalla kiinni tuon laittu. Kun ei täällä ole kettä ollut kotona. Eiköhän muuta särkele. Vittepä kevät. Savuu saadalta kattoo. Onko se ovet repinä siellä? No onko tuullut siellä päin Suomeen, missä ikinä vaikutattakaan? Se on Ruotsissa pitänyt hirmu myrskyt olla. Suuri osa perheestä on tuota Ruotsin muualla. Ei kai siellä on. Tukholmassa, eikun missä näin. Kai se isommin on myrsky. Meilläkö jää sieniä tänne? On pikkusia natuusia ja joo. Aa, tullu olis. Eilenkin kävin tuota kerreimässä. Iltapalaa sieniä. No
Onko teillä tuota mitään tapahtunut? Puita nurin männyttä. Saana on pystyssä. Mä en tiedä nää mitään. Sen kummassa. Tuohon niin kasvo sieni ja tuosta kävi eilen. Lippaha tuuli sen hakemassa. Ja etu tässä tullut sitä tuuloa, katsomme tässä niin paljon. Pörkille korva. Tänne nosteli muuten eilen ne kivet. Tuossa on isoimmat mötiket ja toiset isoimmat ja tuolla on ihan pienimmät pielyskivet. Olkaa nyt hyösiä. Jatketta. Jatketaan kun jatketta. No ei tuu nyt muita myrskytuhoja ottaa aina tehdä kuitenkaan. Sähkö jos on päivän pätkinä, mutta... Ei sen niin pahe. Nurmikko piti eilen leikata, niin osaa minä leikkasin. Osaa, että leikkaan tänne. En taida nyt kehata, kun tuulla on niin paljon. Tää leipiä tiedä. Pahaaks menneitä takkiin. Yksi pikkuruinen olisi tulla ehkä hyväkin. Nuole on matosia, kun isoks piässä. Ei syö sikaakka. Kyllä puhaltele. Tuolla puolella kuuset venkuroipi melko paljon tuolla linjan takaa. Onkin kun katkii, niin ne on kyllä linjan pie. Eikä se luvana tuto. Vessaat tätä ainakaan. Tääpä kattoo voreikasta tuossa. No miltä se näette? Olisiko teillä omeenia syötäviä yhtä? Eihän tuo näette. Vettä hyvin tulisi ainakaan. Pientä puuskasta tuulta. Semmosta. Siinä siemen lentää, kun tuota tuulemaan rupeaa. Siementävät ihan urakan. Koivut nimittäin.
Kyllä tuolla voi juhtua, no kuuset vaikka mitenkään. Kumma jos ei katke. Sitten ketä puita? Joo, eipä siinä. Ootellaanhan myrskyn laantumista. Ei kun hei.